Moi, mun nimi on Ilmari Savolainen. Oot sä tyhmä? Niin, just en mä kelannutkaan. Välillä, kun sä syöt pihviä, niin se sun känttynen lätkäkiekko saattais maistua ihan hyvältä, jos sä pyörättäisit siihen kylkeen kastikkeen. Joten opetellaan yhdessä. Nyt teet mun kanssa pihvin, helpot uuniperunat ja ihanan kermasen kastikkeen. Tee aluksi nää perunat. Ei oo kauhean vaikeet. Kuutioin nää ja sen jälkeen heitän tuohon pellille. Lisää päälle öljy ja suola. Tiedätkö ihan perusjutut, mitä sä laitat muutenkin? Eli lopuksi heität vaan uunia ja annat niiden olla siellä. Kunnes perunois on nätti väri ja ne on pehmeitä. Lähdetään tekemään kastiket. Ruskista häräliafondia pannulla, kunnes se alkaa kuplia ja palaa vähän pohjaa. Ei liikaa, ettei siitä tiedätkö tuu liian kitkerää. Me ei haluta sitä. Sit, koska sä flexaat, sä lisäät rellua tohon, eli konjakkiin. Sit, purkillinen crème fraîche. Sen jälkeen, kun sä oot sekoittanut sen tasaiseksi, sä lisäät pikkasen pippurijuustoa, sen verran kun sä itse haluat, ja sekoita sekin hyvin. Sen jälkeen, kun tän oot sekoittanut hyvin, niin vähän Dijonia, ei liikaa, koska sä tiedät, se polttaa muuten kahdesta. Muista lämmittää sitä, niin että kaikki on sulanut nätisti yhteen, ja sen jälkeen lisää purkki kermaa, eli 2 desiä. Maista, oot sä tyytyväinen, jos jotain puuttuu, niin lisää jotain vähän vielä. Okei, nexti tehdään steikit. Sä oot ottanut nämä steikit 30 minaa sit tähän lämpöön, että se lämpö tasaantuu tossa pihvissä. Sen jälkeen sä kuivaat ne ja lisäät niihin suola ja pippuri. Eikö se ollut helppoa? Sen jälkeen sä laitat ne pannulle, joka on jo valmiiksi lämmin ja siinä on sopivasti öljyä. Anna sen pannu itse asiassa olla tuli kuuma, niin sä saat välittömästi nätin pinnan. Sun ei tarvi sörkkiä sitä pihviä, tiedätkö? Se ei tarvi sua apua. Kun sä oot tyytyväinen, käännä se ympäri. Kun sä oot tyytyväinen tähänkin puoleen, lisää vähän voita, anna sen sulaa, anna sen voi ruveta jopa kupliin ja sen jälkeen kallista pannuun ja rupee peistaa sitä pihviä. Sopivasti, niin että se kypsyy vielä ja ottaa lisää makuun. Kun sä oot tyytyväinen, niin älä jätä sitä pannuun, koska sä et halua rubber, you know, vaan ota se pois ja anna sen vetäytyä. Jos et sä anna sen pihvin vetäytyä, sä voit saman tien hakea sieltä eteisestä sun Jordanit, Martensit, ihan sama mitkä ja safkaa ne tämän kastikkeen kanssa, koska tiedät, se on sama juttu. Sä onnistuit tänään 4 asiassa. Perunois, kastikkeis, lenkkareis ja vielä pihvis. Mikä niistä on tärkein? Mä en tiedä, mutta koska sun bootsit on kaapis, kaikki on hyvin. Eli next, etsi sun lempilautanen sun kaapista ja laita se tähän pöydälle. Sen jälkeen, sulla on noin valmiit täydelliset perunat, niin tee niistä joku pieni kukkula vai keverästi tuohon sun lautaselle. Kun sä oot tän tehnyt, ota sun steikki, leikkaa se syiden vastaisesti ja kasaa se komeus tän kukkulan päälle. Ja sen jälkeen, se minkä takia me kaikki nähtiin tää vaiva ja tuska, se kastike, laita sitä niin paljon kuin sä haluut tuohon päälle ja vaikka lasiin. Ja lopuksi vielä jotain greeniä, mulle ihan sama. Laita vaikka sun salaattia, ota kuva ja heitä se helvettiin ja tiedät, safkaa toi, koska bueno, you did it, man.